Mene. Ihan sama. Menkää nyt kaikki vittu saatana. Minä olisin saanut mennä ensin, mutta ihan sama, kun sinä valvot nyt, niin mulosti sen. Ei! Nyt vittu sitä veikkiä taas. Tuossa kiinni. Tää on aika... Tulehan sinne. Tää on paljon meidän tuttujakin, joita emme ole nähneet aikoina. Tekee sinullekin hyvää vähän välillä tuuletella. Niin. Toivottavasti vaan. Minä pien sen käessä koko ajan. Tää lasken tuonne maahan. Ei kun lasket vaan siihen. Lasket sen kaitelle, mutta... Emme vittu, se tuntuu vittu... Silleen mitä tuntuu luotavalta sinälle. No kun minä se tuntuu luotavalta tuohon ja se on paska paikka sille. Hetkän. Ne on musta näin vähän höpsy. Eikä nyt se ei ole niin paljon, mutta aikaisemmin oli tuolla tosi äyrässä. Katsotaan tota. Meitkö Joona pikkusen eteenpäin haravoimaan sen rantan puolelle? Siinä on monenmoista ulottuvuutta, missä voi mennä eteenpäin. Minun eteenpäin, sinun eteenpäin. Tässä on niinku 10 eteenpäin, mutta joo. Elikkä reveskö, kun minä palaan, saatana. Tuo ei näyttänyt kyllä hyvältä. Se oli ihan oikea oppinen halakominen, saatana. Odottas nyt. Tuo sinä saa sillä nyt halakin yhden uudella. Tuo on sua. Niin, otetaanpas Oskari! Ei vittu, nämä menee. Tuota sauna puuttari. Se on siinä. Kuva! Heppo! Vittu! Ei saa ryhätä noin hyvää alkaa aikana. Teppo! Mitä? Onnistuiko se? Perkele! Tää oli just hyvin menossa! Tää oli just täydellinen! Oh, oi. Jatkuva! Teppo! Ei! Et saa! Onko hyvää rahkaa? Ei. Ettei vaan. Elä nyt pieni. Nää meni kuuluu kun auto. No aallot kuuluu aina. Eiku auto. Mut kamera käy. Ääni käy. Onko sama? Sama. Onko sulla? Voi vittu! Kuva! Mänen nyt vittu! Joo! Siinä on Joona, siinä on Puomi, siinä on Tero, siitä lähtee piuha! Makuuhuone, toiseen huoneeseen, jossa istuu nauhuri. Nauhurimies! Ota Tero kätti pois ja pidennä Puomi! Mabelin B-puoli tulee semmoinen kuvaamisen. No niin. Oho. Hei. Ei nousa sanna. Luotto kasvaa maskeraan heti kun kuuluu oho. Oho. not even mad. Kuolleethan piereskelee.
Täällä ne ennen kuin tuo pakkautunut, niin tuo hiekka. Sutsi, satsaa.